No morjesta, morjesta! Hei, me ei olla kuulkaas pitkään aikaan tehty mitään unboxing-videoita, joten tässä teille tulee nyt sitten unboxausta pitkästä aikaa. Ja kuten kuvasta näkyy, tätä tavaraa on ihan oikeasti tullut jonkin verran haalittua tässä viimeisen parin kuukauden sisällä. Joten tsekataas, mitä näistä paketeista löytyy. No niin, eli nyt lähdetään siis rimpuilemaan paketteja auki, ja siihen me tarvitaan siis tuttuja turvallisia saksia. Valkoiset sakset tällä kertaa käytössä. Mut mistä me tosiaan lähettäis liikenteeseen? Aloitetaan vaikka näistä tämmöistä yksittäisistä pikkupaketeista, joissa todennäköisesti on vain yksi elokuva sisällä. Tästä paketista osaankin jo sanoa, mitä täällä on. Kiitos tästä Maunolle. Näytetään nyt myös muille, mitä sitä meikäläinen on ostellut. No niin. Tähän lähti hyvin. Joo. Pleasantville. Hyvä leffa. Oon nähnyt joskus kauan aikaa sitten. Ja vihdosta viimein tuli semmonen vastaan tuolla Facebookin myyntiryhmissä, että hei, nyt mä nappaan tän itselleni. Koska silloin aikoinaan, kun tän omistin, taisi olla muuten DVD monia vuosia sitten, niin myin sen sitten pois ja ajattelin, että nappaa joskus Blu-rayn. Ja nyt se tuli vastaan. Kiitos tästä Maunolle. Loistavaa. Mukava nähdä Pleasantville taas pitkästä aikaa uusiksi. Ja sitten täällä on joku tämmönen erikoispaketti. En ole ihan varma, mistä tää on kotoisin, mutta kato taas, lähdetään se repii. Taas tosta vaikka toi pääty auki. Toivotaan, että tästä ei leikkeillä hirveesti leffoista mitään, tai jos täällä ei on leffa. Ja sitä tietysti, jos täällä on semmonen lituskamallinen figuurikin. Mut noni, joo, tää saatiin auki. No niin, voi vitsit, kuulkaas, hyvät ihmiset, otetaan se tänne sivuun tässä vaiheessa. Elikä siis tämä paketti on JB Hifiltä, eli Australiasta, ja sieltä tuli Body Parts, imprintin julkaisu, voi vitsit, sekä The Dawn is Dead. Yksi ehkä aliarvostetuimmista tämmöistä niin kuin mafiatyylin leffoista. Meikäläisen ikisuosikkeja, tykkäsin tästä aikoinaan tosi paljon, kun TV:stä tuli nauhoitettua videokasetille ja väijyin sitä videokasettia melkein puhki saakka. Sitten hommasin sen Suomi DVDn, se löytyy edelleenkin hyllystä. Slipari-versio. Ja nyt vihdosta viimein tämä imprintin versio myös sitten Blu-ray-mallin täällä hyllyssä. Ja imprintti on oikeasti hyvä. Tykkään todella paljon imprintin julkaisuista. Niistä on paljon tullut haalittua. Mahtavaa saada siis Dawn is Dead hyllyyn sekä sitten tosiaan tämä Body Parts tästä. Tämä on varmaan semmoinen, että mä en oikeasti nähnyt tätä koskaan. Ainakaan ei mitään muistikuvia, mutta siis ohjaajanahan on Eric Red. Tunnetaan Eric Red siis varsinkin ihmissusi-aiheisesta elokuvasta. Mikä sen elokuvan nimi on? Bad Moon. Bad Moon! Ja Bad Moonistahan me tehtiin Jusan kanssa video. Kannattaa muuten väijyä se muutenkin näitä Jusan ja meikäläisen ihmissusipätkiä. Uusi jakso ihmissusiinkin tulossa piakkoin. Mutta siis tosiaan Eric Redin ohjaama Body Parts menee väijyntään ihan piakkoin. Ja sit otetaanko tästä tämmöstä. Tästäkään ei mitään hajoa. Mikä ihme tuote tämä tämmöinen on, mutta se selviää mukavien, tuttujen, turvallisten saksien avulla. Avataan tollain, saadaan tästä revittyä tällainen niinku noin, oho, ei lähtenyt niin kauhean hyvin. Tää on vähän kuin vahalla poistasit vaikka rintakarvoja. Sama meininki. Noin, sieltähän se lähti muikeesti ja lähdetään tosta. No, noin. Näinhän se aukesi. Ja siitä. Noni, tiiän. Tämähän on siis tuolta Englannista UK-julkaisu The Mummy, Hammerin mun mielestä parhain leffa. Second Sightin upea elokuva, tilasin suoraan Second Sightilta. Oikeesti hyvä toimittaja, hyvä julkaisija Second Sight. En osaa sanoa yhtäkään huonoa julkaisua Second Sightilta, eli aina siis todellista laatua toteuttaneet. Mahtava leffa, mielettömän upea, yksi parhaimmista muutenkin siis tämmöisistä, niin kuin, mitä kun puhutaan hirviökauhuelokuvista, niin The Mummy. Ja Hammerin ehdoton ykkönen itselle, vaikka moni varmasti voisi ajatella, että se olisi meikäläiselle joku Christopher Lee Dracula tai vastaava, ne on mahtavia, mutta The Mummy on se,
meikäläisen ykkösjuttu. Sitten lisää pakettia auki. Siinä oli Second Sight, ja tämä on vähän saman tyylinen paketti itse asiassa, kun oli toi Second Sightin paketti. Joten tähän ei muuten ikävä kyllä tarvita saksia, nimittäin näen, että tämä on vähän auki tosta kohtaa, joten tässä kaivataan vaan hirveää hirmuista voimaa, repimistä, raastamista ja survontaa, joten näin. Ja noni, tämä on siis Arolta. Aro toteuttanut toimituksen tänne meikäläiselle. Ja kyseessähän on Jallo. Vitsit, nyt on hienoa. Nyt on vihdosta viimein tämä viimeisin Jallo Essentials boksi myös täällä meidän lukaalissa. Ja aivan varmasti, tai voinko luvata? No kyllä mä voin luvata. Tästä tulee myös jakso Ingan Jallot sarjaan, joten no, seuratkaa kanavaa, niin tiedätte, mitä mieltä meikäläinen sekä Inga on sitten tästä Jallo-elokuvasisällöstä, mitä tästä boksista löytyy. Mahtavaa! Mä tykkään siitä, kun Arrow julkaisee näitä tosiaan näitä Jallo-bokseja. Nythän meillä on jo siis 3. Punainen, keltainen ja musta. Hienoa. Nyt säästetään, tuossa on 3 tuommoista vähän pienempää pakettia. Avataan tässä vaiheessa tämmönen joku pikkasen isompi. Tää on kanssa Airmail Parcel lukee tossa. Rimpuillaas auki, tältä takaa löytäisi ehkä paremmin. Vedetään taas tää vanha klassinen, että ei saksilla tykitellä tähän perinteiseen tapaan, vaan hei, näillä raavitaan ja revitään. Eli pahimmassa tapauksessa tällä toiminnalla me naarmutetaan se ultra harvinainen Steelbook-julkaisu, mikä on tässä varmasti pinnassa. Mutta näin ei käynyt tällä kertaa. No mutta hei, vitsit. Me jatketaan, hei kuulkaas, nyt tuolla imprintin linjalla, eli Australiasta. Ne on näköjään pistänyt 2 eri pakettiin ton meikäläisen tilauksen, eli JB Hifiltä tullut tilailtua tuotteita, ja ne on nyt 2 osassa saapuneet tänne lukaaliin, ja tässä on tosiaan sitten loput siitä, eli oli se Don is Dead ja Body Parts, niin nyt tulee lisää, eli Sam Raimin The Gift. Mä oon tän joskus nähnyt, muistaakseni hyvä leffa, ei hirveästi muistikuvaa, mutta onhan siinä kovia tyyppejä matkassa, kuten Keanu Reeves ja Katie Holmes ja mitä nyt muita oli, kaikkea muutakin jännää. Mut Kate Blanchett, joo. Sitten Straight Story, ehdottomasti mun mielestä, no siis ainakin tää on suoraviivaisin David Lynchin elokuva, hyvin ymmärrettävä elokuva, mutta tavallaan tää on mun mielestä paras David Lynchin elokuva, vaikka tykkään siis hirveästi Mulholland Drivesta esimerkiksi, mutta tää on niin hellyyttävä, mahtava, Richard Farnsworth pääosassa tässä. Ihan mieletön roolisuoritus. Hienoa saada The Straight Story vihdosta viimein nyt Blu-ray-muotoon ja vielä loistavana imprintin julkaisuna. Sitten elokuva, jota en ole koskaan nähnyt, Steve McQueenin The Hunter. Ja siis tää on semmonen elokuva, että mystistä, että en ole nähnyt, koska mä oon tykännyt aina Steve McQueenista, mutta mä en edes tiedä, onko tästä jotain Suomi-julkaisua. Joku viisaampi voi sanoa, että onko The Hunteria koskaan julkaistu DVD:llä tai VHS:llä Suomessa. Varmasti on, uskoisin näin, koska tää on aika iso elokuva. Mukavaa nähdä semmonen elokuva, mitä en tosiaan ole aikaisemmin nähnyt Steve McQueenilta. Ja sitten Plaxploitaation klassikoita. Across 110th Street. Vitsi, tässä on hyvä pätkä. Tämänkin on nähnyt viimeksi, olisiko ollut VHS-aikaan, ja se taisi olla jostain Filmnetiltä tai jostain nauhoitettu versio, ja 2 kertaa tuli kulutettua sitä kasettia, mutta hyvä leffa tosiaan, se mitä muistan. Anthony Quinn ja Jafet Kotto. Jafet Kotto siis yksi aivan liian aliarvostettu, mahtava, mahtava näyttelijä, varsinkin noin 70-luvun leffat. Ja sitten lisää pikkupaketteja, säästetään toi viimeiseksi, ei mitään hajoa mitä sijaa. Rimpuillaan taas raastamismallilla, eli tosta revitään tämä pikkupaketti auki. No se ei toiminut nyt niin kuin toivoin. No, katsotaan joku hei nyt mä keksi. Nyt mulla on muuten sormekki tässä tatinassa, täällä on jotain liimantynkää ängetty tonne. Mutta hei, kato, lähdetään täältä kato avaamaan. Noin. Ei tarvi saksia. Noin, sieltä vähän repimällä, noin. Ja sitten, no niin, hei, kuulkaas, nyt lähdetään taas toisen julkaisijan pariin, eli kyseessä on Eureka. Hyvä julkaisija, UK-julkaisija myöskin, ja hei, Zoo Warriors from the Magic Mountain. Todella hyvää vanhan liiton action martial arts meininkiä.
Tosi hyvä pätkä. En ole Blu-rayllä tai muutenkaan tuommoisena niin hyvälaatuisena sitä koskaan nähnyt. DVDn omistin joskus, joka oli muistaakseni aika huono masteri. Ja sitten Sammo Hung, yksi meikän suuria suosikkeja. Vitsi, se on kova äijä. Aina ollut mahtava. The Iron Fisted Monk ja The Magnificent Butcher. Siis vitsit, tässä on kova parivaljakko. Muistikuva oli, niin ja Eastern Condors, ja se on tällä kertaa leikkaamattomana versiona. Eli Hong Kong Legends -julkaisu tästä Eastern Condorsista on ikävästi leikelty. Mutta tässä se on leikkaamattomana. Ja se on mahtava, kuten The Magnificent Butcher. Ja Iron Fisted Monkista ei ole muistikuvaa. Muistaisin, että olen nähnyt, mutta en voi sanoa mitään varmaksi. Ja sitten viimeisenä, Duel to the Death. En ole tätä nähnyt. Tää nimi on todella tuttu. Olen varmasti tätä hapuillut jossain verkkokaupoissa aikoinaan silloin, kun DVD:tä tätä on nähnyt. Varmasti on siis joku yleinen DVD tästä olemassa, mutta en ole koskaan ostanut, en ole nähnyt. Hieno nähdä. Uskon, että Euroke on toteuttanut hienon työn, kun on julkaissut ton, ja varmasti tulee olemaan semmonen pätkä, että tykkään. Ja sitten lisää rimpuilua. Katsotaas tosta paketin tynkää auki. Nää aukeaa vähän nihkeesti. Noin. Okei. Nyt sitten voin sanoa, että siirrytään tuonne UHD-osastolle. Ja kyseessähän on 88 Films. Eli hei, nyt on sitten kyseessä semmonen elokuva, mikä kuuluu aivan toiminta kautta martial arts -leffojen eliittiin. Aivan liian aliarvostettu, mahtava näyttelijä Mark Dacascos pääosassa. Kyseessä on siis Drive. Tämä, jos joku, on mieletön, uskomattoman kova leffa. Aivan siis käsittämättömän upea pätkä. Tykkään tosi paljon. Tässä on nyt sitten se, mielestäni juuri toi Director's Cut. Tästä on siis se teatteriversiokin. En ole ihan varma, onko se nyt tässä mukana. Saattaa olla, toivottavasti on. Mutta tää löytyy myös Suomi DVD:llä omasta hyllystä, ja siinä on vaan se teatteriversio. Musiikki on vähän erilainen, kun ohjaajan versiossa jotain kohtauksiakin oli muuteltu. Mutta siis tää on semmonen elokuva, että jos tykkäät oikeesti toimintaleffoista, missä mennään ja lujaa, sekä martial arts -meiningistä, niin tsekkaa Drive. Ja mahtavaa saada UHD-julkaisulle tämä. Ja 88 Films, voi vitsit. Meikäläisen lompakko kiittää 88 Filmsia tästä. Hienoa. Ja Mark Dacascos, aivan mahtava näyttelijä. Suosittelen herran elokuvia muitakin. Okei, siellä oli ehkä jossain 2000-luvun alkupuolella vähän sitä ei niin hyvää, mutta juurikin nämä tämmöiset niin kuin Susien klaanit ja Crying Freeman esimerkiksi ja Capoeirat ja nämä aivan mahtavaa kamaa, siis tosi hyvää. Sekä Amerikan Samuraissa esitti pahista David Bradlin kanssa. No niin, nyt ollaan taas 88 Filmsillä liikenteessä, nimittäin taas uutta jytkyä martial arts action -meininkiä, eli Tiger Cage 1-3. Voi, Donnie Yen pääosassa. Yksi meikäläisen super suuria suosikkinäyttelijöitä myöskin, ja sanotaanko, että kaveri on semmonen tyyppi, joka ei oikeasti vanhene. Tuntuu, että se on aina saman näköinen. Katot jotain sen vanhoja kasarileffoja esimerkiksi tai ysärileffoja, niin se on ihan saman näköinen kuin nykypäivänä. No, mikä siinä? Varmaan ihan hyvä ruokavalio, varmaan parempi kuin meikäläisenä. Mut sitten, hei, viimeisenä lähdetään repiin ja raastamaan tätä isompaa boksia. Mikä pirulauta tässä on? Onko taas joku uusi julkaisija, koska meillähän on tuossa Imprinttia ollut, sitten Second Sightia ja Eurekaa, Arrow-julkaisua ja sitten juurikin 88 Filmsia, niin tuleeko meillä tähän unboxaus-videolle nyt joku kolmas vielä? Kolmas, kun monessa nyt sitten on, mutta joku vielä lisää. Katsotaan. No nyt on muuten, oho, nyt on käytetty hyvin tuotetta suojaamiseen. Täältä löytyy joku boksi. Muuta tavaraa tuolla nyt ei oo. Mutta taas rimpuillaan. Hyvin tämmöisessä niinku kuplamuovissa tää tykitys. Noin, nyt kuulkaas hyvät ihmiset, voin kertoa, että tässä on, no en osaa sanoa, onko oikeasti kovin setti ikinä vai oliko se loppujen lopuksi kuitenkin toi Drivein julkaisu, mutta lähellä ollaan. Nimittäin aloitetaan nyt tästä toisesta, eli Session 9,
aivan liian aliarvostettu kummitusleffa, semmoinen psykologista kauhua, ja joka on itse asiassa kuvattu ihan oikeassa tämmössä niin kuin hullujen huone, tai mikä nyt onkaan mielisairaalassa tämmössä, joka on siis hylätty, niin kaverit on mennyt kuvaamaan sinne. Muun muassa David Caruso on yksi näistä kavereista, joka hyrrää siellä mukana. Mahtava elokuva, vähän semmoinen niin kuin pienen budjetin indietyylinen pätkä, jota ehdottomasti voin suositella kaikille, jos tykkäätte kummitusjutuista. Ja sitten hei, se kruunun jalokivi. Tässä on elokuva, mitä mä oon oikeasti odottanut hyvälle julkaisulle. Tästä me saatiin aikoinaan siis Suomeen DVD. DVD oli yllättävän hyvälaatuinen. Sitten mä hommasin Jenkeistä Blu-raylle tämän kyseisen elokuvan. Blu-ray oli aika heikkolaatuinen ja sitten Scream Factory ilmoitti, että nyt he pistävät pihalle tämän elokuvan. Okei, hommasin se. Oi vitsit, vielä surkeampi kuva kuin oli siinä aikaisemmassa Jenkki-julkaisussa. Saksasta tuli tästä 4K-mediapuukki ja se pärjäsi ihan hyvin. Ilmeisesti, tai olikin, Jusalla itse asiassa on se julkaisu, niin oli ihan ok laatu, mutta nyt pitäisi olla se ultimaalinen, eli Dog Soldiers. Tässä on semmonen elokuva, mikä on ihan oikeasti maailman parhaimpia näitä ihmissusielokuvia. Helposti voi heittää tonne American Werewolfin, Londonin sekä Howlingin viereen ja ei kalpene näille idoleilleen oikeasti yhtään. Mahtava elokuva, siis ihan oikeasti. Ja tää on siis Second Sightin varmaan paras julkaisu, mitä tästä koskaan voidaan tehdä. Näin uskoisin. Mutta hei, tämmönen setti, ihan siis kipeä hyvät mielestäni nämä, mitä nyt on tullut hommattua. Kiva oli päästä avaamaan. Muistan, kun näitä lipu hiljalleen kotiin, niin ajattelin, että pitäisikö availla. Ei vitsi, säästellään, että availlaan sitten jossain kohtaa jonkinnäköisessä unboxaus-sessiossa. Mitä näistä päätyy arvosteltavaksi? Veikkaan, että osa ainakin päätyy Ingan Jalloihin. Tulee varmasti Jalloboxia ja sitten Session 9 saattaisi tulla hyvinkin ja Dog Soldiers aivan varmasti käsitellään Jusan kanssa ja siihen otetaan totta kai mukaan tämä julkaisu, mikä ihan varmasti myös Jusalta löytyy. Ja Drive on ihan pakko käsitellä, kuulkaas oikeesti, jos ette ole nähneet, niin mä haluan kertoa lisää Drive-elokuvan ilosanomaa. Kommenttia tonne alle, että mitä piditte tosiaan tästä paketista, mitä nyt tähän pöydälle ladattiin tässä jaksossa ja mitkä on teille semmosia isoja juttuja, mitä esimerkiksi olette nyt tilaillut ja on ollut hieno saada kotiin. Kuten meikäläinen voi sanoa just, että toi Dog Soldiers sekä Drive on niitä semmosia mahtavia juttuja, että hienoa kun saadaan hienoja, hyviä julkaisuja tämmöstä elokuvista, niin mitkä on niitä teille semmosia kovimpia julkaisuja, mitä olette hommanneet? Ja pistäkää hei peukaloa, jos tykkäsitte videosta, ja me palataan ihan muutaman päivän päästä taas uusien videoiden merkissä. Heippa!